No niin. Hello. Minä täällä taas. Viimeksi puhuin jo siitä, että mä ajattelin tehdä tätä mun hoitotarvikkeiden esittelyä. Niin tässä mulla nyt on pöydällä, mä en tiedä näkyykö teillä, koska tää mun kameran kanssa sählääminen on taas tämmöstä. Niin täällä on näitä, niin kuin mä viimeksi sanoin, niin mä oon monipistohoidolla. Tai tällä niin kuin käytän näitä manuaalikyniä tähän mun diabetekseen. Mulla on siis ykköstyypin diabetes, jos joku nyt eksyi ensimmäisenä tällä videolla eikä mun aloitusblogille. Niin joo. Näillä mä pistelen. Tosiaan kertauksen vuoksi. Tässä on siis Tresiba. Tämä on mun perusinsuliini. Ja sitten mulla on Fiasp, joka on mun ateriainsuliini, pikainsuliini. Eli tätä Tresibaa pistetään kerran päivässä. Vaikutusaika pitäisi olla 48 tuntia. Silti tää pitää pistää joka päivä, tai suositellaan. Ja sitten tää Fiaspi, niin tätä mä pistelen aina kun mä syön tai korjaan mun verensokereita tai näin. No siinäpä ne oikeastaan olikin. Ne on ne tilanteet, missä mä pistän tätä. Ja on siis olemassa erilaisia insuliinikyniä. Et mulla oli alun perin, kun mulla todettiin siis diabetes 1,5 vuotta sitten, niin mulla oli tämmönen perusinsuliini, joka siis vastaa tätä Tresibaa, kun Lantus. Ja Lantuksessa oli siis 24 tunnin vaikutusaika, eli siinä oli tosi tarkkaa se, että se pitää pistää just samaan aikaan joka päivä. Ja myöskin tän Fiaspin tilalla mulla oli semmonen, mä en ikinä muista sen nimeä. Mikä insuliini se oli? Se alkoi A:lla. Hetki pieni. Aspart-insuliini oli mulla siis alun perin. Mä en ikinä muista, oliko se Apart vai Aspart. Luon aina menin tonne apteekkiin ja sanoin, että se on joku A:lla alkava insuliini. Mut joo. Voisin selittää tästä nyt siis, että miten tätä verensokereita seurataan tällainen niin kuin näiden kynien kanssa ja miten sitä korjataan. Eli tosiaan, kuten viimeksi näytin, mulla on täällä verensokerisensori. Mä ajattelin alun perin siis kuvata sen, kun mä vaihdan ton sensorin, mutta mun sensorit tykkää tippua irti aina todella huonolla hetkellä. Et silloin ei viitti kuvata, mutta tässä nyt on siis tää mun aikaisempi asetin. Mä en tiedä näkyykö se. Mulla on siis Libre 3 Plussat käytössäni. Ja tämmösellä se tuikataan tonne. Jos saaks tätä vielä auki. Täällä nyt ei siis luonnollisesti ole mitään irronnut noin jutut, mutta siis se on siis ollut tossa se mun sensori ja se siis tämmöisellä sitten tuikataan tonne. Tossa on siis semmonen neula, millä se asettaa ton sensorin pilliksikö sitä kutsuttiin, niin pillin kiinni tonne ihan alle. Ja toi sensori pysyy sitten kiinni liimalla. Silloin kun se pysyy kiinni, se ei mulla yleensä hyvin harvoin se pysyy sitä aikaa, mitä sen kuuluu pysyä. Ton pitäisi pysyä siis, tai siis ton käyttöaika on suunnilleen 15 päivää. Et sen verran se niin kuin maksimissaan pysyy tai toimii. Ja se lähettää siis noita verensokeritietoja tämmöiseen sovellukseen kuin Freestyle Libre. Mä otan täältä kaiken ylimääräisen pois, niin mä voin näyttää. Elikkä mä en tiedä miten se näkyy. Tällä hetkellä mun sokerit on ihan hyvät. Tuolla näkyy tommonen vihreä alue, ja tuolla vihreällä alueella puhutaan viitearvosta 4-10. Normaalilla ihmisellä yleensä, jolla haima siis toimii, niin verensokerit pysyy nimenomaan siinä niin kuin 4 ja onko se nyt 8-9 välillä. Et jos on niin kuin
mulle sanottiin silloin, että jos niin kun on syönyt, niin on mahdollista, että verensokeri voi niin normaalillakin ihmisellä nousta sinne 8-9, mutta ne ei lähde siitä enempää nousemaan. Meillä ykköstyypin diabeetikoilla se on täysin randomia, minne ne nousee. Kuten tästä näittekin, mulla on ollut tänään vähän siis haastava aamupäivä. Se kävi pyörimässä tuolla 18, jossa mun piti sitten korjata ja se vähän elää omaa elämäänsä. Ja tää sensori lähettää siis noita tietoja mun verensokereista about semmosen 15 minuutin viiveellä se taisi olla. Että se ei ole 100% varma. Mikään ei oikeastaan ole tällä hetkellä 100% varma vielä, tai voida luvata, että toimii 100% varmasti. Kyse on kuitenkin teknologiasta ja kulutustuotteista, niin pitää myöskin käyttää ihan omaa maalaisjärkeä ja kuunnella sitä omaa kehoa. Koska näissä Libre 3 sensoreissa, viimeis kun mä katsoin niiden niin kuin omilta sivuilta, niin niissä on nyt ollut toistuvana ongelmana se, että ne näyttää vääriä arvoja. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska lähtökohtaisesti kaikilla diabeetikoilla on myöskin tämä sormenpäämittari. Ja tämä on sitten taas paljon varmempi. Siinä, tää on niinku ajantasaisuuden puolesta varmempi, mutta siinä arvossa oli semmonen, mitähän se sanoi, se hoitaja silloin aikanaan, että joku 10% heitto voi olla arvoissa, mutta tää antaa paljon niin kuin tarkempaa tietoa. Mutta siinähän on sitten taas se, totta kai se kuulostaisi tällä hetkellä loogisemmalta, että ota vaan tällä. Mut kun ei ole aina tilannetta, että mä voisin lähteä tuikkaamaan tuolla sormeen. Mä voisin itse asiassa tässä kohtaa näyttää, että miten tämä toimii. Mä pätkäsen tähän kohtaan, kun mä käyn pesemässä kädet. Kädet on pesty ja paperi otettu mukaan tähän hommaan. Pitää siis olla puhtaat kädet, kun tätä käyttää, koska muuten arvot ei ole niin tarkat. Jos on vaikka tehnyt ruokaa justiinsa, koska tämähän siis tällä pistetään sormen päähän, niin jos käsissä on jotain ruoka-aineita sun muita, niin se ei sitten näytä tarkkaa arvoa, että pitää ihan saippualla pestä. Nyt vaihan tähän tän neulan. Tän tupen voi käyttää tuohon aikaisempaan, minkä mä tosta irrotin. Noin, niin kukaan ei vahingoita itseään sillä. Sitten yleensä tässä kohtaa mä setuppaan tän laitteen. Eli tähän tulee tämmösiä. Mitä te olette? Kuka vittu sä oot? Verensokeriliuskoja. Sillä otetaan. On siis ihan hirveästä. Tai mulla on vähän niinku ajatukset nyt sekaisin. Mä tein siis eilen ton hoitotarviketilauksen mun pumppua varten, koska tässä tulee siis pyhät välissä. Ja mun pumpun aloitus on vähän tammikuun puolenvälin jälkeen, mutta kun siinä on viivettä siinä toimituksessa, niin mä tein sen hyvissä ajoin. Fiksu ihminenhän olisi tietenkin katsonut ne ohjeet aikaisemmin, niin se ei olisi ollut niin hepreaa, mutta minä en ole fiksu. Eli joo, tämä neula nykästään tänne. Mä en nyt en näyttänyt sitä, tai no, voin mä sen näyttää. Eli se on nyt tuolla. Sitten se nykästään tänne. Ja pistetään, tää on ihan perseestä. Tää on ihan perseestä. Sitten vähän valutellaan tuolta verta. Pyyhkästään. Sitten tästä seuraavasta erästä voidaan sitten ottaa. Yleensä, mä en tiedä saaks mä nyt näytettyä sitä mitenkään. Yleensä mun taktiikka on se, että mä koitan tän niinku liuskan tuikata tonne verilammikon alle. Puip. Ja ei näyttänyt erroria. Katsotaas.
Eli tämä näyttää nyt, että minun verensokerini ovat 9,2, kun sitten taas sensori sanoo. Okei, joo. Sensori sanoo nyt, että 7,7. Tuossa siis pyyhkäsen tuon sormen, niin tästä tulisi vähän helpompaa tästä hommasta. Täällä siis näkyy tämmönen nuoli, minkä niinku pitäisi näyttää se, että mihin suuntaan mun sokerit on lähössä. Mutta se ei ole aina ihan kauhean ajan tasalla. Se näyttää välillä ihan minne sattuu. Niin kun, mä en muista näytteekö te, mutta ennen kuin mä rupesin kuvaamaan tätä, niin se näytti, että mun sokerit olisi menossa alaspäin. Mutta tämä vaikuttaisi, että se ei ole se suunta, mihin he ovat menossa. Eli todennäköisesti ne on nyt nousemassa. Mä en tiedä kuinka hurjaa vauhtia, koska tosiaan tässä on tää viive. Mut seuraillaan. Seuraillaan tilannetta. Ja tosiaan nyt kun olen tällä mitannut, niin nämähän pitää sitten hävittää. Yleensä laitan näitä paprun päälle ja heitän roskiin. Mulla on siis sanottu, että noita neuloja, mitä nyt tulee, siis ihan näitä neuloja, joilla pistetään insuliinia. Mä voin näyttää, mitä tämä neula näyttää siis. Yhdessä on tämän näköinen kaveri. Tuolla on tuppi. Ja kun tän avaa, niin toki tuolla siis on niin kuin pieni neula, joka menee tänne kynän päähän, että sieltä voi tulla insuliinia ulos. Mut näitä voi kuulemma hävittää ihan normiroskikseen. Niin kauan kun ne on siis tupessa ne neulat. Koska silloin ne ei ole vaarallisia kellekään. Ja tän aikaisemman neulanhan mä laitoin tuppeen tossa, niin sen pitäisi kulma olla käypä ihan sekajätteessä ainakin. Tuolta Keski-Suomesta kuulemani perusteella, mitä mulle polilla sanottiin. Mä en tiedä varmaksi. Hyvähän se olisi noin hävittää niin kuin turvallisemmin ja ilmeisesti semmosia neularoskiksia olisi saatavilla. Siinä oli joku hämminki, minkä takia mä en sitä roskista itselleni saanut, mutta että niitä voisi käydä sitä apteekkiin viskaamassa. Joka tapauksessa. Mä olen nyt mennyt tällä ohjeistuksella, että saa heittää sekajätteeseen, niin olen heittänyt sitten sekajätteeseen. Nyt kun tähän kierrätysaiheeseen päästiin tosiaan, niin näissä kynissähän on semmonen homma, että nää saa tyhjänä heittää sekajätteeseen, kulma. Ainakin mitä lueskelin. Kenetköhän mä heitän nyt bussin alle, kun mä en yhtään muista mikä tää mun lähde oli. Oliko se Diabetesliitto, oliko se apteekin sivut vai ketkä, mutta sanottiin, että nämä saa tyhjänä heittää siis ihan roskiin silloin, kun niissä ei ole enää yhtäkään yksikköä insuliinia. Niin olen näin toiminut. Mut jos sinne on jäänyt jotain, kun välillä siis näiden kynien kanssa käy problematiikkaa. Varsinkin helteillä ja varsinkin pakkasilla saattaa olla, että pakkasilla nämä nyt saattaa jäätyä, näitä ei siis missään nimessä saa säilyttää pakkasessa. Tai pitäisi välttyä siltä, että insuliini ei saisi pakastua. Niin silloin, tai sitten kesähelteillä nämä saattaa kuumentua liikaa ja menettää tehonsa, jonka takia sinne saattaa jäädä jotain, mutta se on sitten myöskin käyttökelvoton sen jälkeen se kynä. Se insuliini ei auta yhtään mitään. Niin niissä tapauksissa apteekin lääkäroskiksi. Ja mitähän muuta? Mulla oli tosi paljon mielessä taas asioita, mutta mä en tehnyt tähän minkäännäköistä käsikirjoitusta, koska mä halusin vaan hölpettää teille näitä. Mun ensimmäinen videohan sai siis päälle 40 katselukertaa. Se on enemmän kuin mitä mun AMP-luokalla oli ihmisiä, joten mä sanoin tossa, tehän ette siis, eihän teistä kaikki tiedä, että miten nämä niin kuin toimii. Siis tässä kynässä on siis, kun pistetään insuliinia, niin me puhutaan siis yksiköistä. Ja uudessa kynässä on siis 300 yksikköä insuliinia. Se kuulostaa paljolta. Näissä perusinsuliineissa se paljon onkin, koska noita pistetään vähemmän. Mutta näissä pikainsuliineissa niin ei se loppupeleissä ole niin paljon.
mitä nyt mun omat annokset on suunnilleen, niin riippuu vähän päivästä ja ajasta. Jos on stressaavampi aika, niin silloin menee myöskin enemmän inskaa. Niin about 30-40 yksikköä per päivä, joten siitä kun mietitte, että sen verran kuin päivässä ja 300 yksikköä per kynä, niin ei se nyt ei se loppupeleissä ole niin paljon. Toistaiseksi tämä mun hoito on siis, niin kun kynillä mennään, niin se on ollut vähän hakuammuntaa. Sitä niin kun perusidea on siis se, että kun noi verensokerit seilaa hirveästi, jos pitää korjata ihan hirveästi, niin sitten säädellään perusinsuliinia. Eli yleensä sitä nostetaan, mutta tätä ei saa nostaa mitenkään ihan hirveästi kerrallaan. Mulle annettu ohjeistus oli silloin, että 1 yksikkö perusinsuliinia saa nostaa kerrallaan ja sen vaikutukset näkyy about viikon päästä. Eli se on tosi hidasta se annoksen säätely. Ja tällä hetkellä mä olen, jos nyt joku diabeetikko katsoo ja haluaa tietää minkä verran mä pistelen, niin Trazipaa menee 20 yksikköä per päivä. Ja no tästä Fiaspista mä sanoinkin, että sitä menee. Mulla on siis ollut tosi stressaava ajanjakso tällä hetkellä elämässä, kun on ollut taktisesti lakkas kuvaamasta just silloin, kun mä olin selittämässä mun kuulumisia. Eli joo. Mulla oli siis tämmönen sähläys tossa ennen kuin mä rupesin kuvaamaan, kun mun edellinen muistikortti tosiaan sanoi itsensä irti. Just niinku tällä hetkellä. Niin mun piti ottaa tämmönen pienempi muistikortti, niin tähän ei oikeastaan mahdu niin hirveästi tavaraa. Ja kun mä nykyään puhun ihan hirveästi, niin näistä tulee vähän pitkiä näistä mun klipeistä, mutta näitä mun videoita saa tosiaan katsoa 2x nopeudella, jos haluaa, ei mua haittaa. Mut niin siis, mulla on ollut vähän stressaava ajanjakso, kun tosiaan mä oon nyt valmistunut koulusta ja mä oon siis hakenut töitä ja ilmoittautunut ensimmäistä kertaa elämässäni työttömäksi työnhakijaksi ja kaikkea, niin tässä on ollut vähän kaiken näköistä sählinkiä, niin on tosiaan sokeritkin vähän elänyt omaa elämäänsä. Mut pointtina, miksi mä puhun tästä, ja mun tiskikone aukesi. Pointtina, miksi mä puhun tästä, on siis se, että jos siellä on jotain ei-diabeetikoita katsomassa, ja ajattelette välillä, että jos te olette tavannut joitain diabeetikoita, koska ilmeisesti aika monet ihmiset ajattelee, joilla ei ykköstyypin diabetesta ole, että voiko se nyt mukaan oikeasti olla noin vaikeaa. Että miksi he niinku saa tasapainoa sairaudelleen ja miksi kaikki on niin hankalaa, niin se johtuu ihan siitä, että verensokereihin vaikuttaa muukin kuin syöminen. Stressi vaikuttaa, että yleisesti nostaa verensokereita. Liikunta vaikuttaa, ja se vaikuttaa sitten tosi randomisti, että mä en muista, onko sille mitään yleistä ohjenuoraa, mutta ilmeisesti todella monella esimerkiksi tämmönen painonnostopuntti homma, mä unohdan sanoja tällä hetkellä, mutta siis esimerkiksi kuntosalilla, niin verensokerit saattaa lähteä nousuun. Itselläni ne lähtevät laskuun silloin, kun mä urheilen ja kestävyysliikunta vaikuttaa eri tavalla ja myöskin väsymys, se miten on nukkunut sun muuta, niin vaikuttaa verensokereihin ja siihen tasapainoon ja sitten myöskin niinku stressaavan ajanjakson jälkeen, niin mulla on monesti itellä tullut silleen, että kun se stressi lähtee purkautumaan, niin sit sokerit on ihan hirveän korkealla määrittelemättömän ajan ja sitten ne lähtee yhtäkkiä valahtaa alas ja näin, niin sitä tasapainoa on vähän vaikea hakea välillä. Ja kuten sanottu, noiden insuliinien annostelun niin kun se muuttaminen se on välillä tosi hidasta näillä kynillä. Ja näin ikkäästi, niin se ei ole aina niin yksinkertaista, koska tähän ei tosiaan päde mikään logiikka aina.
Tästä ollaan puhuttu tuolla ykköstyypin diabeetikkojen vertaistukiryhmässä, että välillä tässä siis meinaa tulla ihan kuuhulluksi, kun siinä ei ole mitään järkeä. Ne elää miten lystää. Ja tosiaan siihen vaikuttaa myöskin näissä kynissä siis se, että se imeytyminen tai insuliinin imeytyminen on välillä vähän randomia, kun manuaalisesti pistetään. Pumppuhoidossa eri tavalla. Se ei ole, siis mä nyt saatan kuulostaa siltä, että pumppu olisi jotenkin niin kuin luojan lahja maailmalle ja voi, että kun se pelastaa kaiken, ei se ole niin. Myöskin pumppuhoidossa tulee varmasti olemaan ja onkin henkilöille, joilla se on, niin hankaluuksia. Itse nyt ehkä vähän glorifioin sitä, koska mulle se pumppu on tulossa, niin mä en malta ottaa sitä. Minä sen haluan ja minä uskon, että siitä olisi minulla apua. Ja mä tuun tekemään siitä sitten, tosiaan niin kuin mä oon puhunut, niin erillistä videota sitten vielä. Ja mä tosiaan tein tuossa eilen sen hoitotarviketilauksen sitä pumppua varten, niin katsotaan, jos mä tekisin vaikka sellaisen unboxauksen siitä, vai miten mä sitten teen, katsotaan sitä sitten. Ja joo, mä ajattelin tähän samaan syssyyn tehdä toisen videon, tuli siis vaan mieleen, että mä voisin höpistä vähän näistä niin kuin ennakkoluuloista ja erikoisista kommenteista, mitä minä olen saanut osakseni tämän sairauden myötä. Niin mä olen käsittänyt, että ihmiset tykkää tämmöisistä top 10 videoista ja siitä, että valitetaan asioista, niin kokeillaan. Ja myöskin minä saan tässä samalla sitten valitettua näitä asioita ulos, niin tämähän on vaan win-win situation. Mut joo, eipä mulla tässä varmaan muuta. Jos sä tykkäät mun höpöttelystä ja kuunnella tätä mun sekoilua ja muuta, niin pistä mun kanavaa tilaukseen. Ja pistä tykkäystä videolle ja kommentoi, jos tykkäsit ja kommentoi, jos et tykännyt. Minä haluan lukea kommentteja. Tää on vieläkin niin jäätävää tässä alussa, mutta ei tässä mitään. Palataan asiaan. Yeah.